Erityisen hyvää huomenta. Nyt on 6. päivä heinäkuuta ja 9. päivä heinäkuuta pitäisi olla autot esillä tuolla Vantaan sirkuitilla Wheelspeeders tapahtumassa. Ja oli puhetta, että se markki olisi niinku teipattuna siellä. Tää teippiväri, mikä tuohon markkiin tulee, niin sitä ei ollut tuossa suoraan varastossa. Ja se piti tilata ja se saapui eilen tuonne talolle ja kello on tällä hetkellä minuuttia vaille 7 ja siis tosiaan aamulla. Ja mä oon nyt ajamassa tonne Hollolaa, 8:00 aukeaa putiikki, niin mä käyn sieltä hakemassa teipit suoraan kyytiin ja katsotaan, jos pääsis tänään sitten teippaamaan. Kiireinen aikataulu on sen osalta. Mä en aio hoppuilla sillä lailla, että siitä tulisi niinku huonoa jälkeä, vaan mä koitan tehdä sitä tahtia, mitä se edistyy, ja koitan tehdä se hyvin. Jos se ehtii, niin sit se tulee mukaan. Jos ei ehdi, niin sit ei valitettavasti ehdi. Mut yritän parhaani. Katsotaan, miten pitkä työt on tiedossa. Saavuin nyt tänne Hollolaan, eli tosiaan Lahden vieressä. Ja Laanikuja 2. Täältä löytyy Kuutset Vinyssin toimipiste. Mä käyn nyt hakemaan noi rullat ja sitten suuntaan tonne takaisinpäin. Nyt on ollut vähän kiireinen viikko takana. Markki sai ne teipit tossa pari päivää sitten ja aloitin sitä teippaamaan, mutta aikataulut on vaan nyt sillä lailla, että sitä en ehdi teippaamaan huolellisesti läpi, että sen saisi niinku huomiseen tapahtumaan mukaan. Sen osalta ei nyt kiirehditä, koska mä haluan tehdä sen kunnolla ja saada siitä niinku oikeasti hyvää jälkeä, niin ihan turha pitää kiirettä, että saisi sen parissa päivässä valmiiksi. Ja kiirettä oli tosiaan eilenkin, en päässyt kuvaamaan ollenkaan, mutta kävin hakemassa Chaserin. Se on nyt niinku ajokuntoinen, ei ole tosiaan vielä säädöissä tai penkitetty. Ensi viikon torstaina olisi penkkiaika ja sitten olisi tarkoitus säätää toi kohilleen ja katsoa, minkälaisia lukemia siitä saadaan ja mitenkä auton käy. Tämän mä siirrän tänään tonne työpaikalle ja huomenta on mukana sitten tossa Wheelspeedersin tapahtumassa. Eli se on siellä sitten näytillä ja huomenna mä otan sitten Breviksen työpaikalle. Eli molemmat autot sinne menee, Chaseri ja Brevis. Ei siinä oikeastaan, mä lähden volumaan tonne työpaikalle päin ja tsekataan, mitä tää video tuo tullessaan. Joo, se nyt ilta taas ja Brevis olisi ajatus laittaa niinku mallille, että se olisi huomenna sitten siellä näytillä. Ja mä laitan nyt kaikki noi lätsät kyytiin, mitkä tulee paikan päälle myytäväksi. Eli tämmösiä lätsiä löytyy. Sitten on tämmöstä olivivihreätä, vähän tuon Brevikseen mätsäävää mustalla tuolla printillä ja sitten on myös tuolla vihreällä printillä. Eli tässä on sitten vihreä. Ja 25€ kappale, tapahtumaan ohi, kun tää video on julki tullut, mutta voitte laittaa mulle koodiin, jos kiinnostaa, niin multa voi tulla hakemaan tommosen tai sitten postikulut päälle ja mä lähetän. Ja näitä JDM Style lätsiä tulee kans Suomen myyntiin. Nää justiinsa tänään tuli painosta ja nää on sitten firman puolesta, eli JDM Outletin Mamasanin sivuille tulee tässä jossain vaiheessa. Nää on kyllä mageet. Ja samalla tuli kaikkea muutakin kletjuu, eli hupparia, teepaitaa ja tää on itse asiassa yksi teepaita malli ja tässä edessä tämmönen JDM Style ja mä laitan tän kameran. Näette vähän, että minkälainen takaata. Eli siellä on Toyota-miehellä S15 Silvia siellä selässä. Ja nämä on nyt ensimmäiset printit, mitkä on niinku tullut julki. Ja katsotaan, mitä sitten tulee jossain vaiheessa. Tommosia löytyy, mikäli kiinnostaa. Mä kävin eilen tosiaan Mai-mainoksella. Mai-mainoksella uusi toimipiste Tuusulassa sijaitsee, mutta uusi osoite ei ole enää Tuotantotie 1. Eli nykyinen osoite on Hiekkakuoppatie 1. Sieltä löytyy, niillä uudet tilat siellä. Laita tosiaan visioon, että haluaisin tonne tapahtumiin niinku parit beatsflagit ja tuohon tulee tosiaan vielä jalka ja painot. Niillä on lähinnä noi somekanavat, mitkä mulla on käytössä. Ja nää olisi niinku ajatus pitää sit niinku auton vieressä. Ja näitä kaksi kappaletta. Todella laadukkaan oloinen, tosi hyvän näköinen, tosi tarkka.
suosittelen ottamaan yhteyttä, jos on tämmönen mielen päällä. Nämähän on ihan purettavissa, mutta mä ajattelin, että jos näin niinku mahtuu autokyytiin, niin miksei sitä vaan laita näin ja ota sitten pois autokyydistä. Niin ei tarvi siellä sitten laittaa tätä uudestaan tuon paikalle. Siinä meni oikein nätisti ja sit mä laitan ton toisen vielä kasaa ja kyytiin, niin säästää huomenna aikaa. Ja siinä oikeastaan mene kuin pari minuuttia, mutta jatkossakin sen voi vaan sitten laittaa kyytiin ja nostaa pois. Tässähän on toi lipun jalka, eli tossa noin. Tää tulee niinku lattialle. Sitten on tämmönen vesipaino. Ja tässä tosiaan vesipaino. Tänne laittaa vettä sisälle ja sit se tulee tuohon jalan päälle, niin ei lähde lippu karkuun sitten. Huomenna tosiaan palataan aamulla. Mä lähden tällä sitten valumaan tonne töihin päin klo 9. Tää brevis pitää pestä, viedä sinne, tulla kyydillä taas firmalle, ottaa toinen auto ja viedä se sitten kans. Inkalla huomenna 25-vuotis synttärit, niin me lähdetään vähän aikaisemmin sieltä sitten juhlimaan. Lapset menee hoitoon. No niin, tässä onkin nyt aamu mennyt aika kiireisesti. Kaikki autot on nyt otettu tänne ja laitettu paikalle. Olen hoitanut vähän tätä meidän osastoa, eli auto on siirrellyt ja kaikki muuta sitten laittanut noita itse tilttoja ja muuta asioita sitten paikalle. Elikkä ne on molemmat siinä näytillä. Sitten siinä on Nuutin TRD Chaser ja tässä vähän tätä meidän osastoa uudempaa skylleä siinä. Ja GTR ja GTST tuossa. Ja vilkastaan sitten vähän tänne puolelle. Niissä on Fugaa, Celsioria. Sitten siinä on Mikon Tomsi Aristo. Ne on tuossa. Sitten on ISF, sitten IS350, F-Sportti siinä uudempi ja Fugaa Markki. Sitten siinä on käytännössä pikkutoitsut. Kube tuli se toisen Tauneissin tohon näytille. Ja sitten tässä meillä on vähän tämmöistä vanhempaa kalustoa. Tää V6 Turbo Laureli, Suzuki Carry, se matchaa tän Delica D5 kanssa. Ja Deliboy siinä, tila-autoi tässä vieressä. Ja sitten Mitsuoka tuossa. Ja tää on tää käytännössä tää koko meidän osasto, mikä on tää BC Racingin ja JDM Outletin toimesta hoidettu tähän. Tässä sit alustasarjaa niinku myytävänä ja on BC-suojapussa ja lippiksiä, merchejä siinä ja saatiin kesäduunari tossa viikkoamaan. Tilatkaa kanava tai venkkusuun. Jengi vetää tuolla radalla tosiaan ratamaksu 30 päivässä ja siinä pääsee ajamaan koko päivän mittaa. Siinä myydään safkaa, juotavaa ja Wheelspearsi oma piste. Siellä on sitten Toyota Siili ja mitä muuta tuossa olikaan, niin tuossa tuommoista kojuu. Ja tuolla takana on sitten näyttelyalue, käydään vilkaisee vähän. Siinä on aikamoista riviä, kalustoa ja täällä on oikeasti paljon autoja. Tuohon on niin kuin tehty paljon ilman, että se näyttää tehdyltä. Joo, kyllä. Hyvän näköinen on. Pisteet omistajalle. Ihan mukavasti täällä on kyllä jengiä paikalla. Kierros vedettiin. Ei nyt kaikkea otettu tässä. Tässä katseltiin samalla kansia. Jengi vetää radalla. Auto on nähtävänä. Ruokaa, juotavaa, merchia. Kaiken näköistä täällä on. Kyllä mun mielestä on aika onnistunut tapahtuma kaikki puolin. Ei mitään sellaista niinku huonoa. Joo, kyllä. Miksi sun lähtee radalle siitä?
seuraavaksi. Muutikaa käytiin tuomassa auto tosiaan tähän, eli Brevis ja Caesar tässä, mä tuun huomeen hakee tänni ja tytöt siinä jo vähän nautiskeleekin juomia, me lähdetään tästä nyt sitten syömään ja jatkaa iltaa. No niin, ilta vietetty ja käytiin tuossa kavereiden kanssa baari ja klubipuolella ja auto meillä oli tosiaan aikaisemmin, että tuohon nyt alettiin vaan tavarat siitä ja saatiin kyydä sitten Nuutilta ja nyt mennään tonne hotellihuoneen puolelle, niin päästään sitten täältä jatkaa heti huomenna.